Tervetuloa kanavalle. Tänään on esittelyvuorossa Rauhatäti, eli Rauharäppääjä. Olkaa hyvä. Jo lapsena mulle sanottiin, on rauhalla niin kiltti luonne. Hei, katsokaapas tuonne, rauha on hyvä päivä. Minä olen Rauharäppääjä. Rauhatäti on Riston kummitäti, luotettava, pitää huolta Ristosta. Välillä vähän pihalla, usein aika huolestunut. Minä olen kyllä huolissani. Risto on ollut jo aika kauan siellä Ernestin luona. Mitä jos Ernest ei olekaan tyytyväinen Ristoon? Tykkää Lennartista, mutta vaikea sanoa sitä ääneen. Minä laitan tilauksen eteenpäin. Yksi pieni kahvi ja suupalaksi viineri. Tulossa. Elvi pikkasen pomottaa Rauhaa, mutta Rauha pärjää silti. Voisinkohan minä saada palkan korotuksen? Älä kuvittelekaan, Rauharäppääjä. Sinä olet pelkkä kesäapulainen. Kesäapulainen. Rauha on hyvä tyyppi. Ja aina on kohteliasta puhua säästä. Kaunis ilma tänään. On säitä pidellyt. Lupaavat auringonpaistetta. Talvea pukkaa. Kylläpä oli pakkanen kiristynyt yöllä. Hurr, esimerkiksi. Rauhatäti on sellainen kaunosielu, herkkä haaveilija. Näkemisiin, moi! Moikka!